Okei, tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Sport Tutohokkei 5-2 on Kuparisaaren taululla. Juhani Tamminen, kuinka näin? No mä pärjään ilman sitä sun mikrofonia, se tulee se sinne taskuun. Eli mä onnittelen Basia ja vastustajaa. Meillä oli kaksi helvetin hienoa kiekkopeliä. Pinnat 3-3, loistavaa kiekkopeliä. Meillä oli mökkiläjäs täynnä ja täälläkin oli jonkun verran väkeä. Ja se on sitä parasta. Mun tehtävä vaan katsoa kokonaisuutta. Mä oon tuolla luomassa uutta kulttuuria, mitä tehtiin silloin täällä. Pasi ja kumppanit pääsee hyvissä olosuhteissa jatkaa. Ja musta me ollaan sillä polulla, että 18 peliä se on kolmannesta sarjaa. Mä laitin sen 1,7 matkavauhdin. Mä ollaan sitä vähän edellä. Ja meillä on iso polku kuljettavana ja opetellaan uutta pelitapaa, opetellaan ylipäänsä toimimaan, niin kuin ammattilaiskiekkojoukkue toimii, vaikka resurssit on pienet. Niin me on luotu meidän hallituksen kanssa hyvät puitteet noin pojille. Meillä on huippuhalli, meillä on hyvät helvetyvät olosuhteet. Mä luulen, että minä ja mun apurit ollaan selviä tuosta valmennuksesta. Ja nyt on kysymys siinä sitten, että nämä nuorukaiset, kun saa kunnian vetää tuon paidan päälle, niin oivaltaa, että minkä saatana ainutlaatuisen mahdollisuuden on saanut. Hienossa kiekkokaupungissa, loistavassa organisaatiossa. Ja sillä tiellä me ollaan. Mä siinä matkavauhti olen ihan tyytyväinen. Jokainen kun osaa laskea teidän lehdistöpäällikköä etunenässä, niin on 34-18 peliä, niin se on hiukan yli sen 1,7. Mä tämän sarjan riittävän monta kertaa voittanut, mä tiedän, että se matkavauhti 1,7 vie neljännelle sijalle. Ja myöskin kun mä oon tämän sarjan riittävän monta kertaa voittanut, niin se perusteiden voitto, niin se ei anna vielä mitään. Se antaa mahdollisuuden taistella sitten viiristä, ja muistaakseni tämä eka viiri tuli tänne 2009. Et se oli hienoa. Ikävä puoli musta oli se, että mä oon aina aika pitkä ollut kiekossa mukana, niin tuommoinen niistä on fanikulttuuri, niin se on aina symbolinen sen hetkiselle johtajuudelle. Eli puheenjohtaja, tunne hyvin, herrasmies. Toiminnanjohtaja on, että muista nimeä, lyhyt nimi joka tapauksessa. Sitten siihen kuuluu tietysti hänen apurinsa. Ja munkin aikana täällä oli ne kuseskeli milloin Kokkolaisia, mutta mä puutuin siihen. Et tässä on niinku viesti ja siihen kuuluu tietysti lehdistö samalla lailla. Kun ne oksentaa pelin kovien tekijöiden päälle ja hyllää näitä saatana faneja, kun kuseskelee milloin Kokkolas, milloin täällä räki meidän pelaajan päällä. Puhutaan kiekkoilun tämän sarjan kovimmille tekijöille, että haistakaa vittu. Niin, mä oon ollut 47 vuotta nähnyt kaikennäköisiä saatana apinoita. Mulla on se ihaksilysty. Mä en inspiroidu vaan siitä. Mutta teille se on nolo. Koska te jatkatte sitä työtä, minkä itse kukin tänne tuli tekemään helvetin vaikeassa olosuhteessa. Pajulu oma saari, minä, niin me puututtiin siihen pelin kuukkuun. Silloin Hiltunenkin kuunteli, en tiedä onko se edellä mukana tässä ollut. Mutta elämä jatkuu, hyvä breikki tulee ja Pasin kanssa me kohtaamme torstaina. Tervetuloa areenalla, erittäin hieno kun otit homma hoitaakseen ja hänen työtään mä arvostan kovasti. Kiitos. Pasi. Joo, helpottava voitto tietyllä tavalla kaiken kaikkiaan, että tässä on vähän menty pitkä pätkä ilman voittoja ja ei ole saatu kuin Kajaanista se yksi piste ja kyllä tänään aisti kopista. Se siemenen oikeastaan eilen, niin kuin Tami sanoi, että kaksi kovaa ottelua tässä pelattiin, niin se siemen tuli eilisestä viimeisestä erästä ja vielä sisuntuminen tänään sen napin pelikellon jälkeen. Joukkoista Uitto tuli tuolta sairastuvalta paikkaamaan koko viikko kuumeessa. Silti tuli hyökkääjää pelaamaan tuohon, ettei tule kuormat liian isoksi. Ja se niin kuin aisti kopista, että tänään on meidän päivä ja kaksi erää pelattiin hyvää lätkää, kovaa kamppailupeliä ja uskallettiin, viimeinen erä oli vähän pelailua, ehkä vähän molemminkin puolin ja siinä mä oon erittäin tyytyväinen voittoon ja nyt on hyvä aika joukkue vähän saada harjoitella, me ei ole päästy harjoittelemaan todellakaan tässä näin, että ollaan pelattu niin kovaa. Olikohan 18 päivää 10 peliä väännettiin tuossa noin, niin nyt päästään vähän harjoittelemaan ensi viikkoa ja taas palataan normaaliin arkirytmiin ja siitä eteenpäin. Ja
ylpeä on joukkueesta tänne illan suorittamisesta ja kolmesta pisteestä. Kiitos. Kun lehdistöllä kysyttävä. Tässä on aika vapauttavia ja Hakomäen kentän ensimmäiset kaksi maalia. Se on, niiden tehtävä oli tänään pelata 0-0 ja voitti 2-0 oman pelinsä ja erittäin tyytyväinen siihen suorittamiseen. Neslin tuli tuoreena siellä uitto oudolle paikalle ja tekivät just sitä likasta työtä, mitä tässä lajissa niin kuin voittaminen vaatii ja menivät sinne maalille ja hyvä pojille ja saivat sitten vähän onnistumisia siinä, varsinkin Hakomäki. Ei, mä epäilen, että se eilinen sisuntuminen siitä viimeinen erä ja siellä oli jo sitä siementä ja pelattiin eilen jo rohkeasti ja nähtiin, että sillä rupesi tulemaan tulosta, niin kyllä se sitten niin kuin vaan jatkettiin tänään sitä työtä siellä, että kyllä se sillä lailla ja kyllä joukkue oli päättävä, se niin kuin, kyllä coachi aistii aina siellä, kun siellä on oikein, että siellä ei ollut naama tuolla vepussa, vaan se oli niin kuin pää pystyssä ja ollaan menossa kotiluolasta hakemaan pisteitä ja sen niin kuin näki. Ihan loistava yleisö oli tosi hyvin mukana siinä ja näissä molemmissa peleissä varmasti Mestis sai parasta viihdettä kyllä. Ja nykyisin kun katsoo liigakiekkoa ja Mestiskiekkoa, niin nämä on paljon parempaa viihdettä. Oliko lehdistöllä? Kiitos.